takaisin, lukuun ottamatta Kimi Räikkösen ja Mark Webberin autoja. Räikkönen ja Webber ajoivat ainoastaan 10 kierrosta, kun sitten siellä on Vitantonio Liuzzi. Nähtävästi myöskin onnistunut sammuttamaan autonsa tuonne jäljistä päätellen, pyörähtänyt ja sammuttanut ja näin jälleen keltaiset liput ylhäällä. Se on aika paha paikka, se eka mutka ulos tulossa ja se on todella paha paikka. Millä on onnistunut sammuttaa sen siihen? Siltä se näyttää, se ei liikahda mihinkään ja kuunnellaanpa mikä on homman nimi. Quieta problem. Viteriieri lahti. Jaa. Johan oli omituinen kommentti. No, meillä oli ongelma, että takarikat meni lukkoon. Näin, ne ovat lukossa muuten edelleenkin. Sieltä lähtee sitten Vitantonio Liuzzi. Komin on ollut vaikea, Scuderia Toro Rossonkin kilpailun alku. Scott Speedposin selvisi tuosta tilanteesta. Hän on tällä safety hetkellä car. 18. Nyt tulee sitten turva-auto radalle. Sieltä tulee Ben Mailander tuon turva-autonsa kanssa. Ja tällä kaudella Mailanderilla on ollut kyllä paljon töitä. Tosin Kimi Räikkösen 17 johtokierroksen ansiosta Mailander ei ole enää eniten kierroksia johtanut Mercedes-kuljettaja tällä kaudella, vaan hänen nimensä on Kimi Räikkönen. Mutta tässä tulee tuo Liuzzin tilanne ja varsin erikoinen. Kyllä se lähtee käsistä pitkälle ennen kuin se takapyörät lukkoon meni. Pyörii vieläkin. Niin, takapyörät nähtävästi, ainakaan minun mielestäni, ne eivät ollut lukossa missään vaiheessa tuossa. Tavallinen kilpaaja ei ollut ainakaan muun vika, että jotain oli pakko hajota auto.